arvoisat katsojat, ja lounasta pukkaa kovaa malli, ja tässä paistetaan hieman sipulia, näin, näes, ja sitten tässä on perunat juuri kypsyneet, vähän tuollaista uusen perunan tyydistä, ja sitten paistettua HK:n lenkkiä ja kananmunaa. Tuossa on kolme paistettua kananmunaa HK:n lenkkiä ja sitten perunoita, sipulia ja voita tietty päälle. Ja punajuurta vielä kylkee vähän, niin kyllä tää on aika messevät lounaat tänään. Että ei tässä pysty oikein puhumaan aika kuolevalu suupielistä, eli se on moro.